Moikka ja tervetuloa Kauneudesta Tuben kanavalle. Mä oon meikkifriikki Melina. Ja mä ajattelin tänään tehdä tällaisen meikkien halpisversio-videon. Eli mä näytän muutaman meikin ja sitten niihin semmoisen halvemman vaihtoehdon, mitä sä voit ostaa, jos sä oot ajatellut ostaa joku kalliimman tuotteen, niin sit semmoisen vastaavan tuotteen, mutta et halvemmalla hinnalla. Joten aloitetaan! Mä ajattelin ensin aloittaa Anastasia Beverly Hillsin Contourkitillä. Tää mun oma on mennyt ihan hirveeseen kuntoon. Mä en tiedä miksi, mutta onko tää mulle joku maanantai-kappale, mutta tää oli ihan lähtenyt tää kansi menee vähän tämmöseksi. Joten älkää välittäkö siitä. Se nyt ei ole se pointti, vaan sehän näyttää tältä. Ja te näettekin, että mä oon käyttänyt sitä tosi paljon. Elikkä siinä on 6 sävyä ja tällä saa tosi hyvin tehtyä korostukset ja varjostukset. No, Viva La Diva teki oman versionsa tämmöisestä contour kitistä. Elikkä tää on nyt Contour Your Beauty -niminen kitti. Ja täältä löytyy kans 6 sävyä. Ne on vähän erilaiset kuin mitä tässä Anastasian contour kitissä on. Elikkä tossa esimerkiksi tossa ulimmassa nurkassa tuolla on vähän tommonen punertavampi. Elikkä mä ehkä enemmän käyttäisin sitä poskipunana kuin aurinkopuuterina. Ja myöskin tässä ei ole sit aurinkopuuteria mun mielestä. Koska toi on tosiaan niin punainen. Mutta täältä löytyy myös kylmät sävyt. Sit löytyy highlight. Ja sit löytyy tommonen vähän vaaleampi. Ja sit löytyy toi banaanisävyinen. Joten tää on tosi hyvä vaihtoehto sitten tähän Anastasian contour kittiin. Ja tää Anastasia, mun täytyy lunta, että tää Anastasia maksaa 60 euroa 60 senttiä, eli tää on aika arvokas. Ja tälle mä nyt en valitettavasti löytynyt mistään hintaa ja mä en muista mitä tää maksu, mä oon ostanut tän Kiksistä. Mutta mä muistaisin, että se oli siinä 30 paikkeilla maksimissaan. Joten melkein puolet hinnasta pois. Ja kuitenkin saat samat vastaavan tyyppiset tuotteet, eli pystyt käyttämään kuitenkin siihen korostukseen ja varjostukseen tätä, niin tosi tosi hyvä tuote siinä mielessä. Seuraavaksi mä ajattelin puhua silmämeikin pohjustustuotteista, koska se on mulle semmoinen tosi tärkeä tuote. Mä puhun aina siitä tosi paljon just sen takia, että mulla itsellä on semmoinen luomi, että se lähtee liikkumaan se luomiväri siellä, jos en mä sitä käytä siellä. Ja ne, jotka on seurannut mun kanavaa, niin tietää, että Urban Decay Eyeshadow Primer Potion on mun ykkössuosikki ollut jo pidemmän aikaa. Ja tätä mä oon käyttänyt tosi paljon. Käytän edelleenkin. Ja sitten toinen, mistä mä tykkään, on Too Facedin Shadow Insurance. Tosi hyvin taas englanniksi lausuttu, mutta et anyhow. Ja tää on tosiaan hyvä meikin pohjustustuote myöskin. No, nää kuitenkin on aika arvokkaita, että puhutaan kuitenkin yli 20 euron menevistä tuotteista. Ja tää Urban Decay maksaa 21,90 sokoksella ja tästä mä en löytänyt sitten mitään eurohintaa, mutta huomasin, että 20 $ oli Sephoran sivuilla, joten kuitenkin yli 20 € maksaa molemmat. Ja Lumenelta löytyy vastaava tuote, eli eyeshadow primer, ja tää maksaa noin 13 €. Ja tää hoitaa ihan yhtä hyvin hommansa kuin nämäkin. Tai melkein yhtä hyvin, mutta et on aivan äärettömän hyvä korvike, jos ei halua laittaa 20 €, yli 20 € pohjustustuotteeseen, niin täältä löytyy. Toki tää on paljon pienempi kuin jos vertaa näihin, että näissähän sä saat niinku sitä tuotetta enemmän. Tässä tuotteessa on 5 milliä ja tässä on 10 milliä, eli puolet enemmän sä saat tästä. Ja myöskin tässä on nyt sit niin paljon kuin 11 grammaa lukee tässä. Elikkä että jos et halua laittaa paljon rahaa meikkiin, niin sitten tämä on oiva vaihtoehto sitten siihen. Sitten puhutaan huulituotteista. Ja mäkin huulipunat, hän on aivan ihania. Mä rakastan mäkin huulipunia, ne on ihan mun... ne on niin ihania, mä en kestä, mä voisin ostaa ne kaikki. Ihan liikaa tykkää niistä. No, tää on kuitenkin on semmoinen sävy kuin Amplified. Ja aika tällainen pinkihtävä sävy. Aivan siis ihana. Ja mä löysin tuolta mun kokoelmista niin nyt vähän vastaavan sävyn. Ei tosiaankaan ole sama koostumus, mutta sävy on aika lähellä. Ja tää on H&M Liquid Lipstick Velvet Lip Cream
Eli koostumus tässä on tosiaankin erilainen kuin tuossa huulipunassa, koska tämä on liquid lipstick, eli nestemäinen huulipuna, jos niin voisi suomentaa. Ja, ja tietenkin se pysyy eri tavalla ja tuntuu ihan erilaiselta huulilla kuin sitten taas huulipuna. Mutta sävy oli suht lähellä, että tässä on pikkasen intensiivisempi sävy tässä HSM liquid lipstickissä kuin tässä HSM huulipunassa, mutta kuitenkin mennään aika siihen samaan sävymaailmaan. Ja myöskin hinta on se 10 euroa vajaa ja yli 20 euroa, 21,50 on mun mielestä noin mäkin huulipuna. Sitten mä ajattelin puhua setting sprayista ja mun lempareita on edelleen Urban Decay. Mä rakastan, tää on mun lempimerkki ylipäätänsä, joten sen takia mä aika paljon puhun tästä Urban Decaystä. Elikkä tää on nyt setting spray ja nimenomaan oil control, joka tarkoittaa sitä, että se estää sitä sun ihon rasvottumista, jos sä oot meikannut. Se ei puske sieltä läpi samalla tavalla kuin sä käytät tätä, kun se, että sulla ei sitä olisi siellä. Ja tää maksaa 28 euroa, elikkä siis on hintava tietenkin tämmöiseksi setting sprayiksi, mutta tässä tulee 118 ml. No, sitten Nyxiltä löytyy vastaava tuote. Tää on toki myös pienempi, mutta sama idea tuotteesta myöskin. Elikkä se estää sen ihon öljyytymisen ja pitää sen ihon mattasena. Ja tässä on sen verran kuin 60 ml. Ja tän hinta on 10,90. Toki jälleen kerran tämä on isompi kuin tämä. Elikkä tuotetta sä saat enemmän, mutta hintaakin on sitten myös enemmän. Näin. Sitten mulla on jälleen kerran Urban Decaytä. Ja tää on Bittersweet Revolution huulikiilto. Ja mä rakastan liiloja huulipunia ja huulikiiltä ja ne on mun yksiä lemppareita. Mä löysin siihen vastaavaksi tuotteeksi Absolute New Yorkilta tämmöisen liilan lip paintin. Ja nyt tietenkin koostumukset on erilaisia, mutta sävyt oli silleen aika suht lähellä. Tästä löytyy nyt sitten Urban Decayn Bittersweet Revolution huulikiilto, joka maksaa noin 23 euroa suunnilleen. Ja sitten tämän Absolute New Yorkilta löytyy tämmöinen lip paintti. Ja tämän hinnaksi mä löysin, että se oli mun täytyy kurkata noin 10 euroa. Mä ostin tän aila viimeisuilta, joten mulla ei ole mitään semmoista mielikuvaa, että mikäs firma se nyt mahtaa olla, kun myy tätä, mutta Suomesta mä tän on nostanut joka tapauksessa. Ja niin kuin te näette, niin se sävy on aika lähellä, toi on vähän lämpöisempi kuin toi toinen, että tossa on vähän enemmän sinistä pohjaa, mutta kiilto on aika sama. Ja tää on pikkasen läpikullevampi kuin tämä peintti, koska toi on kuitenkin huulikiilto. Ja tää on tosiaan tämmönen vähän enemmän peittävämpi. Mutta aika lähellä kuitenkin. Aika hyvä semmonen niinku vertailu, jos ajattelee, että taas jälleen kerran 20 euroa ja 10 euroa, niin siinä on melkein se 10 euroa kuitenkin niinku hintaeroa. Joten, yes. Ja sitten viimeisenä mä ajattelin puhua pohjustustuotteesta, eli yksi mun lemppareista Benefitin Pore Professional. Ja myös tosi tykätty, monet tubettajat tykkää tästä ihan hirveästi. Tää tekee ihosta aivan äärettömän sileen, pitää meikin tosi hyvin ja tekee semmoisen mahtavan kerroksen siihen ihon. Ja meikki voi tehdä väliin, että se pysyy siellä paremmin. Ja oon tykännyt tästä ihan hirveästi. Mä oon omistanut kyllä vaan tämmösen pienen purkin tätä, että mun tarkoitus on kyllä ostaa isompikin myös. Mutta sit mä löysin Nyxiltä tämmösen pore fillerin, joka on vähän samantyyppinen. Tässä on enemmän sävyä kuin sitten taas tässä, mutta et sama idea tekee iholle sen samanlaisen kerroksen siihen meikin ja ihon välille, joten se pysyy sen meikki siellä paremmin. Ja tää maksaa mun mielestä 31 euroa isona pakettina. Tai oliko se dollaria, mitä mä löysin Sephoran sivuilta tai jostain tämmöisestä. Et kuitenkin 31 dollaria oli se hinta. Ja tämä oli sitten niin paljon kuin luultaan tuolta, että 15,90. Ja tää on ihan sokokselta ostettu. Joten jos haluaa vastaavanlaisen tuotteen, niin sit löytyy Nyxiltä vastaava. Joten tässä taas jälleen kerran säästää rahaa, jos ostaa tämän. Mutta sitten taas täytyy muistaa se, että tuotteet on pienempiä kuin sitten taas niissä
ns. Alkuperäisistä, että nyt ei voi puhua silleen siinä mielessä alkuperäisistä, koska näähän ei ole siis niinku suoria kopioita, vaan ne on kuitenkin iso pikkasia eroja kuitenkin, mutta ideat on samat. Mä haluan kiittää mun puolestani, kun katsoit tän videon, ja me nähdään sitten taas seuraavalla videolla tai sitten mun kanavalla. Kiitos, kun katsoit videon. Moikka!